Siis toimitilathan on korjaamokin osalta aivan ala-arvoiset. Meillä on hyvin rajatut esimerkiksi piha-alueet, jotka aiheuttaa suurta ongelmaa. Ei ole viittinyt hirveästi sanasta arkkua niistä aukasta, kun siitä on ollut niin monesti puheenjohtaja. Miehiä tuntui vähän ahdistavan tää tilan puute meidän pihassa. Mä muistelen, että tästä on puhuttu nämä kaikki vuodet. Ja sitten olet aina keksinyt jonkun ihmeellisen ratkaisun johonkin. Milla on ristinyt tämän ankeuttamoksi 2,5 metriä leveä ja 6 metriä pitkä työmaatila, niin tässähän sitä nyt on useamman vuoden jo tullut työskenneltyä. Kyllä tämä vähän semmoisena väliaikaisratkaisuna mulle myytiin, mutta väliaikainenkin voi olla niin suhteellinen käsite. Että onko sille oikeasti tehtävissä jotain? No ei meidän tehtävissä ei ole. Että kyllä se sitten tarvii päätöksiä ja satsauksia tuolta ylemmältä taholta. Nyt ollaan menossa Nurmekseen pyrkinyt käymään niin kuin kerran kuukaudesta. Välillä tullut se pari kertaakin kuukaudesta. Sitten jos mä hoidan niin Joensuun toimipistettä on vuokramoesimiehenä ja Nurmesta hoidan siinä samalla sitten. Ja kyllähän täältä varmasti, kun nämä saapi kaikki tämmöiset asiat, mitä nyt on vähän epäselviä, niin kun nämä kun selviää kaikki, niin varmasti tulee sitten hyvä juttu tästä. Että uskoisin ainakin näin. No mitä sille työhyvinvoinnille nyt sitten tehdään? Nyt tietysti katsotaan ne juurisyyt, mikä siellä on taustalla, jos siellä on jotain niin kuin konkreettista, mitä pystyy helposti muuttamaan, että ostetaan Janille jakoavain, niin se ostetaan, mutta sitten erilaisia työryhmiä tehty, missä käydään sitten läpi työkuormatasainen jakautuminen, sitten oli toi viestintä, koulutus ja... No jollain lailla se ainakin siihen porukkahenkeen liittyy. Tämä on merkityksellinen asia ja otetaan se tosissaan. Tuo henkinen kuormittavuus, niin teillä toi on niinku kanssa taas niinku ihan tosi hienolla tasolla. Ja se varmaan tässä kuitenkin, että keskustelette keskenään aika paljon. Koska minun mielestä se ei ole vaan niin, että makea pitää antaa palata. Sehän oikeasti se positiivinen palaute siltä työkaverilta, niin sillä on nyt suurempi vaikutus niin kuin monesti. Ja jotta ihan semmoista niinku konkreettista, että kiitos, hyvin hoidettu tuo nostinehuolto tai... Pitäisikö meidän laittaa tähän, miksi te sanoitte niitä heimoneuvosta? Niin laitan sen tänne, että ne säilytetään. Mun mielestä pienillä askelilla saapi paljon parempaa aikaiseksi kuin että ottaa liian isoja askelia ja sitten kompuroi. Tähän nyt joku järki täytyy saada. Ei me tämmöisiä vehkeitä, mikä on täynnä vaseliinia, niin vittu voida pestä, kun meillä on nyt toimisto-osakka sitä vaseliinia täällä. Piha on täynnä vittu vaseliinia. Niin on kaikki mitä sä kuljet täällä näin, niin nyt on sit niinku vittu vaseliinissa, et sitä pysty välttelemään. Meillä on niinku, tää on ihan joka paikka täynnä. Täällä on matot täynnä, koko tää toimistopuoli. Ei tuu kesää. Muutetaan vähän vatupassi toimipistettä paikasta A paikkaan B. Kauhealla kiireellä. toimipisteenä tää on varastohalli. Sori. Pesupaikat koneille, lattiakaivot. Niitä ei niinku edes pyritä saamaan niihin. Niin mun mielestä se on huono yhtälö. Ne on kuitenkin tärkeämpiä, mitä me tarvitaan siihen työn tekemiseen. Meillä oli paljon parempi vaihtoehto, mutta meitä ei kuunneltu. Kyllä siis, jos on työtilat sellaiset, että ei voi tehdä sitä omaa työtänsä, tai että olisi vaihtoehtoja vielä, niin tähän on varmaan joku ihan hyvä syy tähänkin, jota ehkä ei ole sitten kommunikoitu, tai se on kommunikoitu niin, että sitä ei ole kuultu tai kuunneltu. Tai sitten on tehty virhe. Sekin on mahdollista. Siitäkin voisi puhua. No mitäs nyt? Nyt tänään on muutettava, eihän tätä voi tästä nyt enää... Ei voikaan. Ei. En mä siihen voi vastata millään tavalla. Ei se niin sanotusti mun murheeni ole. Onhan se sun murhe. Tää nyt on tämmönen muutaman vuoden stintti, mikä pitää siettää. Varmaan pitäisi käydä siellä nyt ihan keskustelemassa tää asia halkipoikkipinoon. Ja lupaan käydä tämän asian todistajien läsnä ollessa. Se ei ole mitenkään kauhean yksinkertaista niin kuin
löytää hyviä koneenvuokraamatiloja? Että niin kuin... Rakentamattomat tontit tahtoo olla ainakin sillä hetkellä niin kuin kaukana. Niin. On aina yritetty etsiä sillä tavalla, että ne olisi kohtuullisesti niitä rakentajia lähellä siinä ja hyvin saavutettavissa. Ja sitten jos rakennat omat tilat, tietysti saat just semmoiset, mutta just niin kuin sanoit, että me tarvitaan yleensä paljon pihatilaa ja niin ei niinkään rakennuksia, mutta monet kaupungit vaatii, että ne on laidasta laitaan rakennettava täyteen ja meillähän se nyt ei oikein hyvä ole. Minkälainen fiilis on, kun sä menet töihin? No tällä hetkellä siellä on jännittynyt ilmapiiri. Varmaan suurin syy siihen on se, että siellä on todella kovat työpaineet, eli se työtaakka on jokaisella aika suuri. Pitäisi rekrytoida siihen lisää väkeä. No me ainakin viime vuosi kärsittiin täällä miehistöpulasta. Mutta eihän työntekoa tarkoita sitä, että joka päivä pitäisi maailmanennätys tehdä. Että jos lasket, että vaikka 8000 vähettä menee käsien läpi, niin on 4 laitetta tunnissa. Se on ihan varttitunti per laite ja sitten jos sä lähdet niihin terät ja teet kaikki siihen, niin siitä voit miettiä, että kauan sä ajavat istuskeleet tuolla. Minun mielestä tässä pitäisi olla 2 ihmistä tässä pisteellä ja silleen varsinkin jos on lomat tai jotain, niin näin ei saa kerätyä. Ja homman pitää toimia. No semmoinen, mikä nousee mulla mieleen, on niinku tasapuolisuus, tasavertaisuus. Esimerkiksi Vantaan toimipisteellä niin on fiilis, että toisilla on tämmöisiä eri vapauksia verrattuna muihin. Me oltiin kaikissa palavereissa, niin mitkä liittyy meidän toimintaan, niin me oltiin niissä aina, koko porukka. No ei meitä ollut 3 silloin, mutta kuitenkin koko toimipisteen porukka oli niissä budjettipalavereissa ja kaikissa muissakin. Se tieto ei kulje samalla tavalla. Mä ainakin koen, että se on tärkeää, että mä tiedän, missä me mennään. Onpa mahtavaa, että se on sanottu ääneen, eikä sille, että kun tullaan paikalle, niin sitten hymyillään ja selän takana näytetään keskaria ja puhutaan paskaa, eikä tehdä töitä sen takia, että suututtaa. Niin tämähän nyt on mahtavaa, että niihin asioihin päästään käsiksi. Ja sitten jos työntekijät kokee sen, että se työnantaja välittää ja haluaa pitää huolta niistä työntekijöistä, niin kyllähän se sitten motivoi taas tekemään siellä töissä parhaansa. Kokeeko ne nyt niin? Eli onko se niin totta? Toivottavasti se kääntyy ainakin. Ainakin tulee semmoinen tuntemus itselle, että kyllä nyt kun halutaan sitä kurssia korjata. Että... Onko Make täällä riittävästi? Niin. Sillä olisi ihan näppärä, että joka toinen viikko olisi jompikumpi käymässä, niin se olisi sille niin kuin sitten ei kummallekaan tulisi ihan, niin kuin ihan älyttömäksi. Niin. No onhan se Make nyt käynyt joka viikko, mutta se on taas sitten tainnut unohtua näiltä minun työkavereilta, että he ovat pyytäneet tätä. Ollaan ihmetelty, että miksikäs se Make nyt joka viikko täällä käy. Että jonkun täytyy kuulla ja nähdä, että et se voi niin kuin 100 hengen firmaa pyörittää silleen, että toimitusjohtaja käy kaikkien kanssa juttelemassa, vaikka se on ihanaa, että se on silleen ennen ollut, mutta jos yritys kasvaa, niin ei se ole mahdollista. Ja se voi silti olla tietyllä tavalla hierarkiatonta silti, vaikka on jotain selkeitä portaita, että ei tarvitse olla niin kuin arvoportaita. Meillä on hyvä tiimi kyllä siinä. Se on tietysti aina, kun tulee uusi ja vanha porukka ja yhdistetään, niin siinä on aina sitä vähän hakua. Ja nythän meillä on ollut muutama tämmöinen virkistystoimenpide, joka on kyllä ihan selkeästi ollut niin kuin lähentänyt tätä porukkaa. Niin kuin. Myyntipuolelle tuli tämä myynnin esimies. Se varmaan sitten Samsan työkuormaa keventi, että sitten sitä aikaa liikeneen muualle vähän eri lailla. Yksi semmoinen kehityskohta voisi olla, että koetettaisiin enemmän olla yksi yhtenäinen firma, eikä vatupassi Nurmes, vatupassi Joensuu, vatupassi Kuopio. Tai sitten lähdetään siihen, että taas nuo tulee tekee meidän juttuja, tulee meidän alueelle ja myy meidän konneet ja vie meiltä konneet. Ja jotenkin pitäisi päästä semmoiseen, että samassa firmassa ollaan kaikki töissä, vaikka eri paikkakunnilla ollaankin. Mulla kasvaa hirveät paineet, että oikeasti nämä asiat pitää tehdä. Siis nythän on niitä nytkin opettu tekemään, mutta tiedätkö, että nyt on jotenkin ollut semmoista, että nyt tässä ruvetaan ja nyt tähän aloitellaan ja näin, mutta nyt on sillä oikeasti.
Sitähän me ollaan poikien kanssa haaveiltu sitä kaasugrilliä, että me voitais aina välillä paistaa makkaraa tällä, että tulee ja sitten pitää aina semmoista heimoneuvosta. Saatiin se jo silloin, kun tässä Milla kävi, niin Tiina kävi saman tien hakkeeseen, kun sai luvan siihen.